toisen. Ei oo. Hyvä juttu. No niin. Sitten antaa palaa. Mitä sun piti kertoa? Painot. Menneen talven lumit ja kaikki, että henkilökunta on vaihtunut kyllä ja kun mä oon käynyt tuolla monestikin 4 kertaa päivässä hakemassa ensiapua. Karjalaa. Taas. Joo. No. Että elämä on ihanaa. Sitten terveyskeskukseen taas maanantaina, että ja ajaa mut pois sieltä. Että ai. Että ei sulla ole enää mitään tekemistä. Esille kotiin. Et sulla on annettu lääkkeet ja et laittaa hulluja huumen sekoitteen. Niemeen. Kyllä tää elämä on ihanaa, kun on näin nettiä, näin plussaa saa ja löytyy myyrää ja 4. kauppa mitä löydettiin. Ai, varikset lentää ja linnut laulaa. Kaikki rahat meni.